Noniin, tultiin käymään PC Racingillä Vantaalla hakemassa uusia tolppia meille, eli takaiskarit. Ja saadaan vähän lisää säätöjä niistä, eli uutta mallia. Ja laitan ne Irlannissa kiinni ja testaillaan vähän miten toimii. Täältä pystyy hakemaan kaikki muutkin uutta iskaria ja tolppaa kaikkiin katuautoihin ja vehkeisiin ja systeemeihin. Kannattaa käydä vierelle, upeat tilata näillä täällä. No niin, näitä tässä saat taas mahtumaan tänne loukkuihin ja katsotaan miten menee. Taas päästään turvatarkastukseen. Juu. Se on tää hidas alue ja nopea alue, niin laitatte siihenkin, näissä on vähän eri määrä, näissä on vähemmän klikkereitä, mutta se on vähän isompi se säädön merkitys sitten. Mutta laskette karkeasti, katsotte suunnilleen samaa. Käytännössä, kun teillä on ennen ollut kaksitiesäädettä, niin se yksi säätö on vaikuttanut siinä molempaan, sekä sisään että nopeasti, tai niin hitaaseen alueeseen ja nopeeseen alueeseen, vaikuttanut niin koko iskun painokin ja puhdistusvuoden. Tässä sä pystyt säätämään sitten erikseen, eli kaikki pienet painosiirrot niin pito käytännössä tästä hitaasta alueesta, sitten isot iskut erikseen nopeasti. Pudotellaan sitten vähän kassitonneja täynnä PC Racingin tolppia. Otettiin Mika Keskikorven iskarit kanssa mukaan. Mika jää meille velkaa. Ei vieläkään näkyy Jarkon laukku. Mihin meillä hyväks mennä? Siis eikö se olisi ihan ok nukkua kentällä? Eikö täällä ainakin halpa? Budjettiystävällinen. Ja koko ehto on täällä käytetty rahaa täällä, niin olisi maksanut 3 majoitusta jo sillä rahalla. Mitä? Putkaa hyväksi. Koko porukalla ilman. Eihän vittu helppo päästä mieltä. En tiedä, mä en Oli hommana ittenään. ole ikinä päässyt. Mulla on oikeesti ongelmia. Saatiin laukut, saatiin auto. Jees. Hypotermia. Puuttuu enää kämppä. Puuttuu kämppänä. Miten menee vaihe silmään? Täällä. Ainakin lähti polttimoottori päälle. No niin. R-tupa. No niin. Good morning, se ois hetkellä nyt torstaipäivä. Joo. Torstaipäivä herättiin tuosta, nukuttiin tommosessa hotellissa, oli itse yllättävän hieno hotelli. Hyvät aamupalautesysteemit. Sitten lähdetään seuraavaan aktiviteettiin. Lähdetään ampumaan teitä. Ei päästy ajamaan. Ei päästy, eikä ampumaan. Ei mihinkään ei päästä. Kaikki on täynnä. Olisiko mä etukäteen tarvinnut varailla? Tää on siisti, kun tänne pääsee kattoo tänne ylös. Niin on. Get in, let loose. Toimiko näin? Päästäkö vapaudesta itse tänne? Voi viedä, että tulee pakottavaa tarvitse päästä pegaan. No.
No niin. No niin, nyt ois keilattu ja... Kuka vei? No perinteisen tyyliin kävin näyttänyt, miten tää peliäkin pelataan. Reililtä sakkia. Viituse. Ja otetaan nää syömään seuraavaksi. Yes. Se on aika tiukka ruokapaikka. Ja Sit radalle. sitten radalle jo laittaa purkaa rekkaa ja laitetaan varikkoiskuun. Joo, joku saa ruoka niin. Joku semmonen... Vittu on niinku oikeesti energia eikä puudutus. Jep, nimenomaan. Pizzalle. Sekö ei puuduta? Eikö? Hiirellä hiiren nälkeen. Norsulla norsun nälkeen. Antakaa tää ystä. Tultiin radalle. Niin. Samalta näyttää kuin viime vuonnakin. Kelikin on aika sama. Kelikin on aika lailla sama, joo. Kohta nähdään meidän rekka, onko se täällä ja miltä näyttää, ketä äkkiä on saapunut jo radalle. Instagramista katoin, niin ainakin toi Konori näytti olevan täällä ja Diini ja... Siellä näkyy Scanian keula. Niin näkyy joo, samoja paikkoja kuin viimeksi. Hi! All good? Yeah. Meneekö tää vielä alaspäin? Mistä tää vakoja varmaan niin mulla tenkata? Tiedätkö joku sanoa? Kyllä. Vai ottaako molemmat, jos ottaa molemmat samaan aikaan, niin meneekö sitten? Kyllähän kuseella voit käydä. Hei, kato, molemmat ottaa auki, niin sit se menee. Jätä ottaa vakaja auki. Tiedätkö sä? Just näin. Mitäs meille tuli uudet tolpat? Joo. Ja vaihdetaan ne nyt, niin... Ero on tässä. Joo, se on säädössä. Ero. Vanhassa oli yksi säätö sisäänjoustossa ainoastaan. Uudessa on 2 säätöä, eli on nopean alueen ja hitaan alueen, eli kun ajaa oikein lujaa möykkyä, niin sit saa säädettyä sen, ja sit kun ajaa vähän hitaammin möykkyä, mutta pitoon, niin saa sen säädettyä erikseen. Vaihdetaan semmoset sinne. Joo. Muuten ne on samat kuin nää. Ja just peksattiin siihen säädöksen vielä, kun että saadaan ne samoihin säätöihin kuin nämä, niin käytännössä pitäisi ottaa joku samanlainen ajaa kuitenkin, ettei tarvitse sitä ruveta sitten reeneissä tutkimaan. Että Joo, ei tarvitse lähteä sillain niinku ihan sokkona sitten koittaa tosta. toivon mukaan. Niin. Mennään kattoo vielä uusia. Mennä. Tässä säädetään nopea alue ja tästä hidas, ja käytännössä tällä voisi sitten vähän niinku säätää pitoautoon lisää, kun tämä ei muuta auton käyttäytymistä, tämä muuttaa auton käyttäytymistä vaan. Päivää. Päivää. Tai iltaa. Tai niin, sehän se on. Pulttitsekki. Taas siellä. Kyllä. Niin mä töntsukkasin. Ja pojat vaihtaa iskareita. No niin, no. Niin no. Huomenna vedetään. Huomenna vedetään. Huomenna vedetään. Ja toivottavasti vedetään kiinni. Kyllä. Nyt on, Me samalla tavalla nyt kuin viime kisat. kyllä. Nyt on vahva luotto, kun Hyvinkäällä saatiin niin hyvät testit, että ei oikeastaan niinku ollut Hyvinkäällä mitään probleemeja. Ja näin poispäin. Nyt on vähän luottoa autoon. Joo, saanut kaikki lapsiviet pois. Kyllä. Mutta se nähdään tietysti huomenna, mutta toivotaan. Toivotaan. En tietysti kaikki aina 100 varmoja juttuja, mutta uskotaan nyt siihen, että nyt vaan ajetaan. No niin, monen. Kuskikouksen. Kyllä, heti aamusta. Yes. Mari Konttonen tarraa tullut autoon. Joo. Mari Konttonen siinä.
reenit on pyörähtänyt käyntiin Irlannissa ja ei ehkä ihan paras mahdollinen ensimmäinen reeni ollut 2 vetokerrassa vetää ensimmäinen mutka vähän liian leveelle ehkä, ottaa vähän isoa kulmaa siinä ja toiselle yritin täydet ottaa vähän ison kulman heti, niin ja meni niin jonnin verran liian sisältä. Mutta meillä oli semmoinen ongelma, että siis meillä auto huohotti kaikki öljyt periaatteessa pihalle moottorista. Eli työnti kaiken mahdollisen öljyn moottorista pois. Oli siellä vielä öljyn painetta, kun mä tänne varikolle ajoin, mutta sitten siliru oli jäljellä enää. Ja, nyt putsaillaan tosi hyviä autoja ja täytellään se uudestaan. Ja käydään testaamassa ja ajamassa tuolla rataa ihan ja katsotaan siinä, että jos ne öljyt rupes pysymään moottorissa, niin vähän kivempi ajaa. Ja totta kai autolla ei saa ajaa tuolla radalla, jos se tiputtaa öljyä. Ja meillä oli auton pohja ihan märkä, niin ne näytti meille, että hei takaisinpäin jo. Mutta on tässä vielä 11 samanlaiset reidit tälle päivään. Niin ruovitaan sitten se tiukka 45 minuuttia siinä eteenpäin. ovikin rikki. Se ei pääse siitä enää pihalle. Onko öljypohja auki? Sitä tuli aivan ihan mikkeli. Niin kerralla. Niin. Mut oli siellä nyt, mä ajoin, mä katsoin kun öljyn paineet, mä ajoin tonne takaatin niin 7 vaarassa, kun mä läpitän renkaita ja kaikkea. No. Et kyllä niinku öljyn painetta oli. No. Se savuttaa sen takia, jos vittu, se tulee jostain vähän renkaa tai venttiilivarren kumista jostain. Ei tuo, mä veikkaan, että savuttaa hetken aikaa tuolla kylmänä on. Ei se, mä olin lainapissa ollut. Ei, eikä aamulla se savutti silloin, kun Joonas piti kierroksia. Vaatirta kaapelit pois. No hei, kaapeli poikki! On toden päästä viuho irni. Lattaa kaapeli vielä. Se on täällä, kato tää sun. Joo, voi vähän vaikuttaa. Voi vähän vaikuttaa. Aika langattomana mä hyppää. Ei tässä toi Bluetoothi toiminutkaan. Ei tässä toi Bluetoothi toiminut. No ei näköjään. Ei näköjään. Eikä siihen tuu niinku akku iso? Kyllä. Joo. Onneksi on tuo suoja ollut. Siellä maahan, niin eikö vittu palais koko paska? Vai ehkä se päävirta varmaan pelissä? Älä
Eikö se vähän haittaa siellä? Niin. Ei tarvitakaan. Ei tarvita. Se iso kaapeli viitit poikki. Okei. Se mitä ihmettä. Tää on mennään oikeesti niin järeitäkin, että sä et sais kääntämällä poikki. Ei millään pahaa. Heti ensimmäisenä kun Jarkko tuli tohon noin, kun ei tosiaan ladannut, että oiskohan mennyt laturi rikki. Ei oo kuitenkaan ihan hetkeen sitäkään vaihdettu, mutta ei ollut laturi, vaan päävirtakaapeli poikki. Tuo oli laturin päässä. Ei oo Aika tällaista vanha rouva sattunut jo. vielä. Ei oo tämmöstä. En oo ikinä nähnyt mitään tämmöstä. No. Pistetään uusiin. No niin, se olisi reenit ruovittu täällä Irlannissa ja ensimmäiset treenit 2 vetoa, seuraavat treenit 4 vetoa. Ensimmäisessä reeneissä oli öljynvuoto-ongelma. Toiset treenit sitten lähti ihan hienosti käyntiin, ei mitään ongelmia, öljyvuotoja ei mitään ja auto pohja täysin puhas. Ja sain vedettyä muutaman vedon, eli 4 vetoa siinä. Tosi paljon oli niinku ongelmaa tuossa A-ryhmässä, niinku siinä yleensä aina joku ajoo pihalla ja jonkun auto syttyi palaamaan ja siellä on jossain hiekalla juntturassa vehkeet ja sen takia ei tullut enempää vetoja siinä sitten. Mutta no siis ihan hyvät fiilikset silti. 4. veto tänään esimerkiksi tuntui ihan suhteellisen hyvälle. Joitain pieniä juttuja ja jotain tämmösiä ja onneksi huomenna vielä yksi tommonen samanlainen reeni mikä oli tänään, että todennäköisestikin siinä, jos se reeni luistaa hyvin, niin siellä voi ajaa 8 vetoa, mutta jos on tommoista oottelua, niin se 4 vetoa, jos kaikki toimii. Ja toivotaan, että huomenna auto olisi iskussa ja saisi syöttää sitten hyvät treenit siihen, niin ei olisi hätiä mitään. Ei mitään, mennään näillä eteenpäin ja huomiseen päivään. Ja, toki tässä välissä tulee varmastikin autoja jotain insailuja ja rassailuja ja puuhastelua ja mitä mekaanikot vielä kertoo, mutta tämmöstä settiä. Kerros mitä sä oot tänään tehnyt nyt tässä illalla? Yksi ongelma oli tää, että meillä ei pyörinyt kuin toinen flekti. Tää tietysti sitten lähdettiin ensimmäisenä vaihtamaan, kun se annas poltti sulaketta ja ei auttanut mitään. Edelleen tuli PMU 2 liian suuresta virrankulutuksesta häiriötä. Ja no, täällä nyt ei onneksi ollut mitään lämpöongelmia, niin pystyttiin jatkaa treenejä, mutta kyllähän se nyt jäi vaivaamaan, että mikä siinä on. Ja tuolta niin sanotusti peräkontista, kun lähti eteenpäin tulemaan, niin vikahan löytyi ihan viimeisestä paikkaa, että koko johtosarja piti penkoon läpi ja ongelmana oli se, että on PMUn liitin se kampa, niin siellä ne virran johtimet oli niin kuin ne pinnit lämmennyt ja se itse liittimen runko, niin sitä muovia oli sulanut sinne pinnien väliin. Niin sen takia se toinen flekti ei sitten lähtenyt pyörimään. Onneksi nyt selvisi ja saatiin niinku fiksattua se sillä lailla, että ne nyt toimii, mutta täytyy sinne uusia se koko runko ja pinnit. Kun nyt se on tosiaan se koteilo mennyt semmoiseksi, että vaikka olisi uudet pinnit, niin niitä ei pysty vaihtamaan, kun se on niinku sulanut se paikka sieltä. Sitten oli tuossa viimeisessä treenivedossa, niin Jarkko tuli takaisin, että se oletti, että tyyli laturin hihna olisi lentänyt pois, koska se näki, että niin kun sormia napsauttamalla latausjännite hävisi. Ja kurkkasin tuonne konehuoneeseen, niin hihnahan oli paikallaan. Sitten no joo, että olisikohan se laturi mennyt. Ja sitten katsoin tarkemmin, niin päävirtakaapeli oli puonnut sinne moottoria vasten. Onneksi siinä on tämmöiset suojat. Niin ei alkanut sitten hitsaamaan se kaapeli siellä. Se on saattanut jonkinlaistakin vahinkoa tehdä. Tosiaan siis se liitin kenkä, se on semmonen aika jyty, varmaan 3-4 milliä vahvakin vielä, niin ihan vaan tärinästä paljennut ja nyt meni poikki. Toisaalta onneksi, että meni niin kuin nyt tuossa treeneissä, että ei sitten niin kuin lajittelussa tai kaaviossakaan. Että suhteellisen nopeastihan se pystyy niin kuin kuitenkin korjaamaan, mutta
täälläkään kun ei kuitenkaan pysty mitään 5 minuuttia alkaa ottamaan, niin onneksi semmonen. Ja sitten äskettäin niin tsekkailin vähän noita jarruja läpi, niin huomasin, että käsijarru palaa toiselta puolella oli niin mureentunut. Tyyliin niin joku 30% oli jo lähtenyt sitä kulutuspintaa niin pois siitä. Niin vaihoin sinne uuden palaa ja vähän pyörittelin sitä tuossa noin. Kiskoin käsijarrua, että se hakee paikkansa sieltä ja samalla pystyn tarkistamaan nyt, että noi flektit edelleen pelaa. Kun mä tein sinne pieniä muutoksia, laitoin niinku uusia maadotuksia ynnä muita ja sitten mä poistin ne muutokset. Et nyt se on niinku sillä miten se on alun perinkin ollut, niin nyt taas näkee, että ne toimii niin kuin kuuluu ja virran kulutukset on semmoista mitä pitää. Täytyy etupäästä katsoa noin tukivarret, kaikki kiinnitykset, no ok, ja pultit pyörinyt auki. Ja Niin, semmonen peruspultti. niin, peruspulttitsekkiä ja sitten katsoo vähän öljytasoja, että no ok, ja sitten akkua ladata ja katsoo, remmit on ok ja semmoista, että kyllä tää alkaa niin vanha rouva olemaan ja tämäkin, että tästä voi löytyä ihan mitä vaan, että täytyy kyllä niinku... Mutta tommoista rutiiniomasta kumminkin, ettei oo mitään erikoista enää. Ei ainakaan vielä on niinku ilmennyt, että Joo. huomenna jatkuu ja huomenna selviää, että mitä huominen tuo tullessa. Toivottavasti menisi vähän paremmin kuin tänään. Huomenta. Huomenta. Uusi päivä. Uusi päivä, uudet kujeet. Tänään olisi lajittelut. Tänään olisi lajittelut kyllä, joo. Joo. Meneekö reenit ihan ongelmit? Tänään menee. Tänään menee. Pakko mennä. Niin jo. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Siinä on vähän paikkoja, paljon porukkaa tulossa, kirkaa ja kaikki. Noniin. Auto on kunnossa ja Oh. Joo. kotoa alkaa reeni. Se on vimosen päälle. Se. Hyvä. Hyvää huomenta. Huomenta. Kello on kohta 8:30 aamulla ja 9 alkas reenisessari. 1 kertaa 45 minuuttia tänään. Vartin treeni. Sitten onkin jonkun verran taukoa. Siinä ajelee ne Red Bull Drift Pursuit, vai mikä se oli nimeltään, niin ne ajelee siinä meidän treenien jälkeen ja sieltä sitten nousee ne, oliko se 4 kuskia. Joo, ja ne pääsee lajitteluun. Yes, kyllä. Se lajittelu alkoihan se niinku 2:30, kohan se oli paikallista aikaa. Tässä 9 kun vedetään 3 vartin treeni, niin sitten on hetki oottelua ennen kuin pääsee ajamaan. Joo, kyllä. Auton kuulemma pitäisi olla iskussa ja Toivotaan. kyllä. Sitä on ukot hieronut taas yötä myöten, niin Juu. Oisko joskus 2 aikaa tullut viimeinen viesti, kun Joo. jätkät laittoi kyllä. kasaan, niin. Toivotaan, että kaikki nyt pelaa, että pääsee treeneissä vielä ajamaan muutamat hyvät vedot ja siitä sitten kohti lajitteluita hyvillä fiiliksillä. Niin Kyllä. toivotaan sellaista. Yes. Sä ootte pajattanut eilen. Tavallaan Moneen meni. johonkin 4. Tuohon Juhan Pemariin vaihdettiin toi kuivasumpu, öljypumpu. Meidän auto kunnossa ja niiden auto ei. Tänään kuitenkin pitäisi ajaa. Sen verran pakko kyllä sanoa, että yhden Ahtoletkun kanssa painittiin niin pitkään, että mä itse laitoin Juhalle viestiä, että saat kyllä itse katsoa se meinaa. Vaikutti pikkasen omituiselle ratkaisulle, mutta eiköhän se mestari itse sen sinne saa, kun on siihen rakentanutkin. Time has been so hard on us, my friend. Sun goes down, but we get back again. Aamureenit lähes käyntiin. Kohta vedetään. Ei ihan paras tilanne. Meillä on tällä hetkellä moottorissa
öljyt ja vedet sekaisin, mutta epäillään silti, että tää ei johdu kannentiivisteestä, vaan lämmönvaihtimesta. Ja nyt heitään lämmönvaihdin helvettiin, vaihdetaan öljyt ja vedet ja sit kokeillaan miten auto toimii. Mut reedit meni vähän vihkoloiseen. No niin, kerropas nopeasti mikä on keissi tässä viimeisissä reedeissä. No meillä kun on ollut tätä huohotusongelmaa ja eilen sitten treenit loppu siihen, että ei tarvinnut enää laskea huohotuspöntöstä öljyä ulos. Ja nyt ekoevetojen jälkeen niin oli huohottanut aika paljon. Sitten katsoin öljymäärät, että joo, että ei vitsi, että tarvii taas lisätä. Sitten mistä tää voi johtua, otti öljykortin irti. Se oli niinku, sen näköinen, että olisi niinku vettä öljyn seassa. Sitten me jouttiin eilen aamuna lisäämään aika paljon vettä. Mä itse ajattelen, että se oli siitä, että tähän vaihdettiin se vesipumppu, että se on vaan ilmaantunut sen verran. Mutta nyt sitten kun ruvettiin tarkemmin miettimään, niin joo, että se menee tuo vesi tonne öljyn sekaan tosta lämmönvaihtimen kautta, niin otetaan nyt pois se. Me päästiin jonne C-ryhmään, niin ei oo sen puolesta hätää, että päästään vielä tänään ajaa. Tää lähti tosiaan mäjelle. Ja tähän tulee öljylinjat, mikä viilentää öljyä ja vesi tulee täältä ja täällä on joku tiiviste paskana tällä hetkellä ja ne sekoittaa öljyt ja vedet. Kyllä melkein voi huokasta helpotusta, ei pitäisi aina kun niputtelee nuo lisää vettä ja öljyä ja pesee ja ei muuta kuin radalla. No niin, puurot ja vellit sekaisin näin suomeksi. Tulos on tän näköistä. Juu, rispipuuro. Joo. Rispipuuro on kyllä punaista. Niin se on, mutta tää on ruskea. Tää on pizzeria oma valinta. Mä oon pyöritän nyt. Auto vuotaa taas öljyä, huohottimessa työntelee. Lähteekö vaippa se tuppi? Pärjääksään lajittanut tällä kyttimellä, jos priorisoidaan tänä aikana, niin tuohon kaikkeen muuhun viivoon, mikä on ja vaihdetaan illaisin. Kyllä sä äsken pystyt sitä ainakin luistuttaa. Äsken pystyt sitä luistuttaa. Meille mennään Se on ihan, pitää jättää kierros ja se on niinku tosi vaikea. Meillä ei ole mennä uusia levyjä, tai jollain vanhalla kuitenkin. Joo. Päivä lähti käyntiin silleen, että herättiin aika aikaisin aamulla, tultiin tänne A-ryhmän reeneihin, ajettiin 2 vetoa, ruvettiin rassaa autoa, öljyä lentää joka tuutista ihan törkeänä pihalle ja kaasuläppä sekoilee niin heti aamulla ennen line-upia ja vaikea ei meinaa pysty kunnolla reenaamaan, koska vähän öljyä tippuu jonnin verran tonne auton pohjan alta ja Silloin ei pääse ajamaan. Silloin ei pääse ajamaan. Ja sitten tehtiin peliliikkeitä, otettiin kokonaan öljykulleri tosiaan pois siitä, se lämmönvaihdinsysteemi. Tehtiin autoon tuohon vanhaan rouvaan semmonen vaippa. Yes. Eli öljyimetsmatto ihan hulluna, niin tiedätkö,
apurunkoon, koska se öljy menee sinne apurungon väliin. Ja vaikka sä putsasit se päälin puoli, mutta kun mä ajan tästä line-upia, niin sitä on siellä apurungon välissä vielä niin paljon, että se rupeaa tiputtaa vielä niinku uudestaan sieltä. Tehtiin siinä, ympäröitiin se niinku vuorottiin öljymöitysmatolla ja saatiin mennä tuon C-ryhmään harjoittelee. Ja sitten ihmeteltiin, kun vitsi kun ei entry flikki oikein lähde, vaikka vetää ihan kaasupohjassa siihen, niin se auto menee niinku suoraan sen, että se vasta kun mä saan niinku, tuun näin ja heitä vasta handrille, niin se lähtee vähän niinku vasta niinku luistaa ja se ei ole hyvä, koska pitäisi lähteä sitä flikistä tietenkin jo. Ja tossa on Kaitakki ja Penglian ja nämä meidän Kiinan ystävät täällä käymässä ja ne on tosi vielä tietokoneen kanssa ja ne katsoo tätä lokkia niin ne sanoo, että niinku meillä on niinku kaasu 60 pinnaa auki tossa niinku entry flikissä, että se ei oo niinku, läppä ei oo vaakassa. Joo, poliin on pohjassa, mutta läppä on vain 60 pinnaa auki. Saattaa vaikuttaa. Saattaa vaikuttaa asiaan, joo. Ja nyt yritetään tehdä siihen hyvä resetti ja laittaa läppä silleen, että se workkis niinku pitääkin ja katsotaan sit mitä tapahtuu. Niin. Mutta ei ihan parhaat fiilikset ei noihin lajitteluihin oo, koska nämä reenit meni taas miten meni, mutta... No meillä on nyt jäänyt vähän se auton säätäminen kokonaan, niin kuin alustan säätäminen on jäänyt niin kuin kokonaan pois. Niin on, pari kertaa ollaan vedetty vähän kovemmalle, mutta siinä se, että... Aina pitää olla niinku nimenomaan pistää täys fokus, että me pystyis ajamaan saradalle ja ylipäätään menemään sinne viivalle, että päästä niinku vetää yksikin, mutta se niinku tiedätkö, ei pysty oikein keskittyä ihan täydellä tohon reeniin niin kuin pitäisi. Mutta jos tästä päivästä jollain ihmeellä selviää kaavioon vielä huomiseen päivään, niin toivotaan huomiselle sitten parempaa onnea. Ja kyllä. Että nämä olisi selätetty nämä Chaserin robleemat niin finally. Saa nähdä. Nyt on tiukka paikka kyllä taas edessä. Ja on. Yritän kyllä kaikkia. Taas on semmoinen tilanne, että pitää vetää parempi veto lajitteluissa kuin yksikään reeni. Jes. Että helppo ei tuo ole. Kyllä se siitä. Kyllä siitä. Pikkusen vielä speksataan autoa ja tehdään viimeiset hienosäädöt ja täysveto päälle. Just näin. Sieltä se tulee. No niin, lajittelut ajettu ja vihdoin olipas aikamoinen thrilleri meinaa. Eka veto 0, ajoin aika pahasti pihalle siinä. Mulla oli se Entry Flickin kanssa reeneissä ongelmia, auto ei kunnolla työntänyt sitä pihalle ja oli vähän semmoisessa huonossa tilanteessa se Entryn kanssa. Ja toiseen vetoon sitten ihan niin täpötkyikkiin lähtee vähän pidempi käsijarru ja isolla kulmalla ja siitä vedolla. Ja jes, se osuu ja mä sain just silleen niin kuin mä halusin. Ja toiseen mutkaan on ihan pieni korjaus sinne ja näin, mutta on tosi tyytyväinen kyllä siltikin tohon, että ollaan huomisessa kaaviossa ja pisteen tasolla 88.2 ja on ihan tyytyväinen niihin että olosuhteet, tilanne, nolla pohjalla, kaikki huomioon ottaen, niin jes, tästä on hyvä lähteä huomiseen päivään. Homman 45 minuuttia reeniä, toivottavasti saan tykittää ne täysin ja saa hyvää paria joo, parempia liidejä vielä siihen ja sitten Sadehia vastaan ajelee top 32. Jes, huomiseen päivään. Mikäs täällä on homman nimi?
Täällä on kiinalaiset etäyhteydessä tsekkaamassa meidän logeja. Vaikuttaa siltä, että ei ole ihan ensimmäistä kertaa tekemässä tätä touhua, kun pystyi niinku ihan lennosta kääntää suomen kielet kiinaksi ja sitten vielä tämänhetkiset kellonajatkin niinku sillä, että tietää, että milloin oli viimeisimmät vedot. Nyt täytyy olla oikein tarkkana kuin porkkana, kun ei oikein itsekään hirveän hyvin osaa tätä käyttää, niin pystyy vähän niinku tekemään kotiläksyjä tässä samalla ja katsoa, että miten se niinku pistää nämä kaikki asetukset tänne desktopiin kohdalle. Ja sinne haluaa nyt niinku seurata ton kaasupolkimen ja kaasuläpän asentoja, että onko ne niinku täsmääkö se, meneekö se käsi kädessä. Annako Erika 40 torksen? Ai se On vähän hässäkaamu. Juu. Tunnin päästä alkaa reenit ja ne ei toimi. Se on ihan normi se heiluminen, ei tee. Kun näyttää 5 minuuttia. Kuten akseli. Se piti, kun mä laitoin tän askin tupaan, niin se piti semmosen vitummaan sen. No ihan niinku ois... Ei siinä kyllä oo mitään ihmeellistä. Ei siinä oo mitään. Vanha helppo takaa. Kerros vähän, että mikä nyt on niinku... Eilen tehtiin vähän kytkirempaa. Meillä oli toi akseli vähän huono, se jäi kanittaa tohon nuo levyt. Niin... Uutta akselia ei ollut, vanha hioppi laitettiin sinne ja ei löydy vikaa. Joo, ja nyt ei kytki irrota. Kytkinen ei toimi, juu. Ja kaikki levyt on ehjät ja ei mitään kummempia näy. Mitään ihmeempää. Kaikki nuo pultikin tallella ja mä kiinnostais vaan se ääni, mistä Lausu puhuu, että tuo on kaikki kiinni. Tää pitää olla kaikki nää logot, kato tonne vaihteiston päin kääntyneen. Oikein hyvää huomenta. Kaaviopäivä eli sunnuntai ja autossa oli tänä aamuna pieni ongelma, ei toiminut kytkin lainkaan. Yrittiin sitä fiksailla tossa jonnin verrankin ja nyt hiottiin kaikki vaihelaatikon akselit. Kaikki tällä näin niinku tosi kiiltäväksi ja hyväksi. Nyt luistaa hyvin kytkilevyt siinä vaihelaatikon akselissa tosiaan A-ryhmän reenit on käynnissä ja vaihdettiin B-ryhmän reeneihin ja tehdään vielä muutoksia tähän autoon tälle päivään. Että saatais entry-flickiin helpotusta ja pitoa myös etupäähän siihen. Me tehtiin niin, että otettiin takavakaa kokonaan pois ja pistiin takatolppaa vielä vähän kireemmälle. Ja lähdetään tällä setupilla testaamaan tämän päivän säädöt ja katsotaan sitten miten ajoa lähtee kulkee, että mitä muutetaan tai mitä parannetaan. Mutta tämmöiset suunnitelmat tehtiin aamulla ja kohta lähdetään reenaamaan.
Sunnuntai. Kaaviopäivä. Kaaviopäivä ja yhdet reenit ruovittu. Joo. Vähän oli häsmäkkää sitä ennen. Oli periaatteessa. Aamu alkoi sillä, että niin kytki ei toiminut ja kaikkea muutakin pikku probleemosta siinä, mutta saatiin ne fiksattua, siirryttiin selkeä tuohon jälkimmäiseen ryhmään, eli reeniryhmään B. Eli kaavion oikealle puolelle saatiin poikkeuslupa ja silloinkin me kysyttiin, että miten voi olla taas, että vaihdatte reeniryhmään. Mä sanoin sille, että tänä vuonna niin oikeasti tosi paljon ollut ongelmia, että vaikka kaikki yritetään tehdä, niin silti on ongelmaa. Ja sitten mentiin sen jälkeen reenaamaan. Kyllä. Ja reenissä otettiin vakaaja pois ja testettiin uutta setuppia sinne ja pari liidiä kerkesi ajaa sillä uudella ilman vakaajaa ja sitten yhden chasein käytännössä. Joo. Et Kauhean montaa vetoa ei kerkeä täällä ikinä oikeastaan ottaa, mutta nyt ei tarvinnut sen kummemmin ainakaan autoa alkaa rupaamaan kesken reeniä. Ei. Pikkusen Salonen siellä laittoi jarruletkoa paremmin kiinni, sellaista pientä fixingiä nopeasti tuolla line-upissa, mutta ei mitään sen kummempaa. Niin. Ja muuten, mutta joo, toi chase-treeni nyt on mikä jää vähän harmittaa sille, että olisi halunnut sitä enemmän kuin yhden vedon ennen koko viikonloppuna. Kyllä. Mutta minkäs näille mahtaa, tää on välillä tällaista ja huomenna sitten, eikö siis tänään sitten niin kohta, puolen tunnin päästä? Ei kuule, vartti. Vartin päästä? Vartin päästä syötellään? Jep. Yes. Heti toinen pari kaaviossa, niin pääsee aika lailla äkkiä suorittamaan. Niin. Sadehios vastassa, sillä on vähän auton kanssa ongelmaa tuossa. On. Tehostimen kanssa, se on uutta pumppua tuossa kyselyryhmästä. Joo. Katsotaan nyt sitten, sillä oli vähän reeni oli vähän hauskan näköistä. Ei oo helppoa silläkään. Ei tää oo kellään helppoa. Se on helppo voittaa Jorkille. Kahta puhetta. Yeah. See you. Nähdäpä niitä kaavioon. Ei toimi, vanha rouva ei toimi, ei. Molemmilla vedoilla liidissä että chaseissa öljynpainevaro, joka katkaisee kokonaan niin 100% niin vedon. Ja se katkee niin pitkässä aikaa ennen kuin öljynpaine tulee takaisin. Ja se on joku niin pitkä, että auto kerkee suoristua ja ei voi tehdä mitään enää sen jälkeen. Ja meillä oli öljyä niin kuin normaali määrä tuolla moottorissa, mutta se työntää kaiken pihalle. Eli huoltospönttöön meni noin 2 litraa öljyä tuossa vedon aikana. Ja se kertoo siitä, että moottori ei ole kyllä hyvää. Ja meillä, niin kuin noin sanoi, että vielä luultavasti vähän jäätysnestettäkin. Eli nyt on oikeastaan kyllä patti ja katsottavaa se kuntoon tuossa heti kun auto saa Suomeen ja tehtävä uusi moottori, ei ole muuta vaihtoehtoa. Öljynpainetta kaikki on normaalisti, mutta alkaa varmaan olla sen verran vähän kulunutta osaa siellä, että tosiaan huottelee pois ja tehdään uusi moottori. Siitä sitten jatketaan. Olisi ollut helppo reitti, kun Noode tippui kanssa 3-2 ja siinä olisi tullut sitten toi selostaja vastaan top 16 ja Sadeille ei ollut kanssa tosi paljon ongelmia se auton kanssa, että olisi ollut ihan hyvin voittavissa, mutta minkäs näille mahtaa ja minkäs näille tekee. Tää on välillä tällaista. Mennään eteenpäin. No vähän nyt tullut lisää. Meillä oli, ennen kuin lähdettiin ajoon, niin meillä oli öljy tuossa kohtaa, tuossa hullissa. Joo. Ja Jarkko pääsi entrystä vähän eteenpäin, niin ne oli täällä. Nyt ne on tuolla.
Ja tosta suodattimen kautta pitkin alustaa, niin tuolla jossain radalla niin. Mutta muuten varmaan niin olisi ollutkin hyvä veto, mutta öljyt ei pysy siellä, missä pitäisi pysyä. Paremmin paikka. Harmi. Niin hyvä tie kaavion takia kaikki. Ei. Kaavi on ruovittu. Kaavi on ruovittu, ei kovin pitkälle, ei tarvinnut ruopia. Meinaa, Eikö tarvinnut? ei, 2 mutkaa. Jep. 2 mutkaa ajattelin, että siihen pelit seis. Pelit aivan seis Pelit siihen. aivan seis, joo. Niin meidän vanha rouva Jiitsi päätti, että ei ajata muuten enempää. Öljynpainevaro tupsahti sieltä ja Kertaa 2. veto loppui siihen, joo. Joo. Ekassa seisivedossa, niin toisessa mutkassa ja sitten liidivedossa heti ensimmäisessä. Kyllä. Ja autossa on tosiaan siis semmonen ongelma, että niinku se työntää kaiken öljyn pihalle tuota moottorista. Vaikka sen täyttää niinku normi niinku levelille ja sä ajat sille sen jälkeen niinku 2 mutkaa. Entryn ja toisen mutkan, niin mieti siinä välissä 2 litraa on tullut moottorista öljyä niinku pois tonne huoltosäiliöön. Ja öljytaso on niin yksinkertaisesti öljyä on niin vähän, että se hörppii. Ja sitten kun hörppii, niin se totta kai suojelee meidän. Me laskettiin varoakin vielä niin 0,5 baariin, eli super alas. Ja siltikin niin se tulee. Että kaasu on pohjassa, mutta ei mitään tapaa. Mitä tapaa? Tuolla luo lämän tiski, mitään tapahdu. Mitään tapaa. Uusi bensapumppu. Uusi öljypumppu saa. Mitä vittu se sinä enää vittu se? Niin, mitä vittuessa sinä enää vittu seisot? Tää hakea se pumppu, saatana. Niin. niin. Niin vittu. Niin vittu. Käy hakee se pumppu. Saatan. Joo. Et semmoista. Nää oli tällaiset kisat ja... Joo. Pikku remonttia ja Joo. onko meillä... Mitäs sit on kuukausaikaa? Vähän vajaa. Kuukausaika on onneksi hyvä rakona nyt korjata kyllä moottoria ja laittaa Suomeen ja sitten viimeisen päälle iskuun tuo patti. Ja en tiedä, ihan mielenkiintoista kiva katsoa, mistä toi huotus johtuu. Että siis, onkohan sitten niinku joku männänrenkaat tai jotain, että tiedätkö, se vähän valskaa sitä lävitse ja työntää sen paineen sit sinne kellariin vai mistä se oikein tulee, niin en osaa sanoa, mutta... Onhan sillä jo ajettu. Onhan sillä ajettu viime kausi ja siinä näkyy niin vettäkin on jonnin verran tuolla seassa, että niin totta kansipahvikin voi olla, koska vettä on vähän kanssa tuolla ja mutta kylmänä kun laittaa auton käyntiin ylinpainot on hyvät, tyhjäkäyllä kaikki on hyvä, että ainoastaan vaan silloin ne on huonot, kun sitä öljyä on niin liian vähän. Et saa nähdä. Joo, Little Bit remontia Suomessa sitten. Suomessa Täys veto päällä. ättäkki. Yes. Siellä ei vaihella muuten laakereita sitten. Ei muuten vaihda. Se on kokeiltu jo. Se on kokeiltu joo, siellä tiedetään se juttu, ei muuten vaihda. Jep. Ja. Siellä vaan vedetään. Joo, silleen vähän harmittaa tossa Conori tippu kanssa 3-2 ja... Joo, siinä olisi ollut Iigani seuraavaksi vastassa sillä lailla, että se olisi ollut sellainen niin kuin suotuisa Kyllä. kaavio tuohon top 8 asti. Ja sadekin olisi ollut jo tosi hyvin kyllä voittavissa. Että oli niinku tommonen, itse asiassa jos tarvitsisi toivoa tosta noin, niin yksi, keneltä ilo mielin tuohon vastaan niinku 3-2, niin olisi ollut kyllä hyvin. Ja oltiin leiltukin ihan peräkanaa ja Joo. kaikkea. Mutta meillä oli siis loppuviimeen, vaikka meilläkin on niinku siis reeneissä aika paljon ollut kaikkea ongelmia sun muita niin kuin tänä vuonna, mutta siltikin niin kuin, siis tosi harmi on silleen, että joudutaan keskeyttämään niin kuin, itse kisaveto siihen, että tulee joku tekniikkaroblema. Jos menee niin ihan taaksepäin, niin aina on jotenkin saatu silleen, että se ei niin kuin, tavallaan sen vedon aikana tule. Mutta sitä on motorsporttia ja katsoo kenen tahansa tallia tuolla, niin jollain hajoaa joskus vehkeyttä. Niin se vaan menee. Nyt oli meidän vuoro. Kyllä, nyt kävi näin ja seuraavassa kisassa taas paremmin. Yes, hyvä.